ja puitten välissä. Joo. Katos joo. Meikäläiset ampuu itseasiassa sitä jo. Mhm. Nää niinku tuolta tornista itseasiassa. Otanko me ampuu sitä? Joo, joo se. Jos on tossa... Joo, nää ampuu jollain. Joo, se pysyy nää. Joo. Careful. Ready. Juggernaut here. Joo. Okei, laukauksia kohta tulee. Tää tulee mua kohti! Oh vitsi, se on nopea. Apua, apua. Mä ajatin miinan tohon tiestöön, että tulee sitä. Zombeja tulee paikalle. Se oli muuten ihan hyvin tehty. Gotta catch my breath. Mikä on kaikki mun nuoret peli minä? No sama. Tullut vaan vituusti niitä. Joo, tässä on puh... Niin kun se menee katon läpitte, se oli standard poltti meidän läpitte. Se, mä heitin 3 pipe-bombia siihen ja sitten mitä kaikkea te ammuitte. Joo, mäkin hitin 2 frag grenadeä siihen ja vittu se vaatii kyllä niinku... Oh. Se otti kyllä melkoisen niin... Melkoisen tota noin läjän niinku ammu. Joo, joo, aikamoinen. Aikamoinen kyllä. Heija. Joo, meni siihen vähän polttia kyllä. Käytätkö sä mitä polttia? Siis... Standard. Okay. Se oli hyvä, kun se tuli siihen lähelle, niin siellä näkyy niinku... Se oli ihan niinku joku sellainen, tiedäkö, piikkityyny. Ihan joka puolella poltteja. Oi että. Se oli meidän tohtorin meni, joka oli ammuskellut tuota jousella tuolta tornista sitä. Niin joo, sekin oli vielä pehmyt. Täällä oli classic crossbow, standardi puhuttuja. Okei. Okay. Eikä siltä itseasiassa, siitä ei tippunut kauheasti. 2 pakua sampleja tästä. Joo. Mieti siis, mehän silloin joku jossain Blakehardissa mentiin, niin toi sukkerinaatti oli siinä niinku ihan vieressä. Ja Blakehardin vieressä. Sit tota noin, se rupesi jahtaa meikälästä siinä. Mm. Tuo oli vähän kuumottunut. Nice. No me ei voi uskoa. No, kyllä se vähän kuulostaa. No okei, okay. Jenkeissä on ihan mahdottomiakin aseita saanut. Ei jostain sitä mä en pysty korjaamaan tota uutisia. Ai joo. Mikäs auto? Mä oon nyt hetkinen jolloin. Millä haluatte mennä? Ai niin, se on varmaan, että pitäisi olla jotain mekaanisia taitoja, että sen saa korjattua. Anni. Se ei niinku tota... Ton kiväärin saa suostunut korjaa, mutta ollut siellä ei. Aika jännä. Tiiä. Onks sulla partseja siihen? Tarpeeksi? En oo ihan varma. Mä voin antaa mulla partseja yli 400. Haa. Voin se väittää. Ootas. Joo, ei se... Ei se tota... Se ei oo mahdollista tässä. Mä pystyn, siis ton kiväärin pystyy antaa, vaikka siis ois partseja, niin se ei aina silti, että toutsii.
Joo, ei. Vaatiiko sitten jotain ennen niinku enemmän taitoa sitten? Niin. Paljon mahdollista, että... Jos se on joku... Se on niin advanced. Niin, no se on. Tai sit se on semmonen tekkö niinku... Tuli ja se. Onks se joku niinku semmonen kotitekoinen tai semmonen, et... Tiedätkö niinku kertakäyttö? Et sit ei voi korjata ollenkaan, et se nee. Ei jossain vaiheessa riittää. Niin. Niin. No täytyy kattoo myöhemmin. Toisella hahmolla. Jep. Joo, mä oon ready. Sä kopille paku taas. Joo. Hello. Ah, menikin. Ajamaan. Mulla on turvallisempi olo täällä. Minkä näkö me tossa Infestation meidän kaupunki? Joo, mikä ettei. Box of seedejä löytyis, niin... Sais vähän ruokaa. Tän on sinisiä ja punaisia bokseja. Yes. Cool beans. Okay. Mä olisin timantteja. Okei. Okay. Joo! Mitä? Äijä on rikas. Mä oon jumissa. Kenen sisään sä oot nyt jumittua? Nyt mä pääsen liikkuun. Ulkona on tullut päivä. Paljon tämmösiä trade-itemiä. Jaa, okei. Okay. Siellä sä voit harjoitella siihen pahvitauluun siellä ammuttumista. Pistää suosiolla partsit tonne auton perään, niin niitä saa sinne tonnin verran pistettyä. Joo, mäkin voin kerralla. Niistä saa kaikkea kivaa kyllä. Mulla tulee ennäköisiä niin trade-itemita vaan. Joo, ne on ihan ok. Riippuu ilmeisesti paikasta ja... Valuvagon. Oh boy, this is the good stuff. Kompaktisesti. Mulla on vielä muutama boksi täällä. Oh good. Vaatteita koskaan, miksi ei? Joo, nehän menee suoraan tonne. Muotiosastolla. Joo. Joo, mä menen tohon tähystään, tulkaa sitten autolla perässä, kun olette ready. Joo. That's a lot to carry snack foodia löytyy.
säkki? Mulla on tota... Mä voin ottaa. Siis se on toi, noin toi iso reppu. Ai okei, raksakki on. Raksakki on. Okei. Okay. Otat sä sen kantoon? Joo, mä pistän sen itsensä tonne auton perään. Long-term biological effects from all sides surveyed. Ilmeisesti me ollaan käynyt tässä joskus. Mikäs se Juggernaut? Joo. On joo, tota. Takana Juggernaut. Täällä on ihan vitusti. Täällä on ihan vitusti. On bloateri. Oi haa. Okei, mä oon nyt sisällä talossa. Tuu mukana. Mä sanon standard kokkia sitten sitä. Yes. Mä heitän paikkaa. Päätti työn. Ai! Apua! Vittu näin paljon. That's my last reload. Yes. Hyvä. Ui, perkele! Toi rukkari. Se utsi sitten meni hajalla. Just kesken fight. Katoin nyt, jos sä pystyt sen korjaamaan sitten. No, joo. Quite a kasi reppu, 5 plakue samplee. Mulla on plakue samplee katukannassa. Sulla on plakue, mä tiputtelen näitä tähän näin. 2 käsikranaattia, mä voisin ottaa ne. Nelivitonen pistooli. Kiinnostaako? Joo, miksei mulla on jotenkin tää. Tää on tämmönen kymmenen lipas, niin... Joo, ei haittaa. Se on ihan ok. Mua purtiin. Large backpack, white-flecked camo. Sä seisot vessanpöntön päällä. This is a lot of stuff to carry. No, wasn't it? How am I supposed to carry that? Mm-hmm.
Sukulaa vessapaperin täältä löytyy. Tässä olisi polttoainereppu, haluatko joku kantaa se? Mä poit. Vapautan täältä vähän tilaa. Snacksit mukana. Joo, en oo kyllä siis oikeesti... Mä pidän niitä aina mukana, mutta mä en oo tarvinnut varmaan kerran niitä. Mitä? Mä katon. Mä katon yleensä. Sehän siinä pääsyy siinä, kun hakkaa näitä, niin... Joo. Snacksit, niin auttaa siinä staminassa. Ok. Jos se ois lähellä toi Bounty Pro. Eiku, onks se... Hetkinen, onks paljon? Eiku, niin mehän ollaan käyty. Joo, ollaan käyty jo. Mä käyn sen mun palkintoni hakemassa. Joo, sitten tossa on toi viereinen vaja, mitä ei oo kai tuu tarvitsis. Siinä ei oo mitään. Eikö ollu? Ei ollu mitään. Okei. Okay. No sitten. Niinpä tietysti. Hei, what's up? Mennään kattoo mitä flyppeni saa. Tästä. Meni aukoon päätä. Jos et aja. Joo, jäi tosta. Täältä kiertä. Ready to collect. Hei, pitäisikö... Mä voin tossa lootata tää silleen. Se on täällä. Time box. mitä sä sait siltä? Sain tota... Tuonne... Palomiehen kypärän. Oliko sen arvona? Aa, mä saan Free SWAT 4.16. Siltä. Mitä? Mä saan... Tein bountin, niin saan sen rynnäkkökivääri. Okei. Okay. Nice. Greetings. Do come in. Hello, my friend. Would you mind taking on something for us? Yes. Olen vaihtanut vaatetusta. Kill 35 zombies silently while crouched. Kyllä saa poliisin sniperi. Hohoho, sehän on mulle tajutettu. Mikä on... Mitä on noi... Hetkinen. Miten ne, oliks ne friikkejä ne nopeet? Mm. Joo. Niitä jos semmoista tappaa, niin saa MP5. Sulla on jo yksi. Joo, se on vähän erilainen. Tota, niin... Destroy Deep 3, niin joo, tässä on SWAT 4-1, joo. Rescue Hatchet. Ei teillä ois ylimääräistä shotgunia. Ei, mulla on vaan yksi. Että mä teen ton yhden questin, niin mä saan ton... poliisin sotkanin, mutta sitten voi antaa sen toisen varmaan sulle, mutta... Joo, se on siinä jees. Joo. Oi. Ja ton saman pankin. Oi. SWAT 416. Eli HK416 käytännössä. Cool. Oh. Täällä on paljon kaikille. Joo. Yes. Valmiina joo.
mistä sitä sitten pääsee parhaiten. Suoraan vaan siitä vai vähän vasemmalle. Tietä pitkin vaan. Joo. Jos mä jään tässä. Ainakin yritän jäädä. Another day, another scavenging run. Aha. Mistä mä kuulun? Looks like a Z-free zone. Punainen boksi. Sininen boksi. Etanoli. No niin, nyt löytyy rakennustori. Saat lisää partseja meikäläiseltä. Jee. Yeah. Aha, siellä on horde. Repeating crossbow on kyllä ihan kiva. No. Usko Henry ajaa vai? Ei oo väliä. Sinne meni. Se on screameri tossa. Oikeella ois se varmi. Niinpä onkin. Mennään. Hetkään tähän kattaisi. Mä sanon tossa. Se on niin kiva, kun... Yrität niinku tehdä sitä tuun salamurhaiskua, niin... Se menee johon trankille vaan miettimään jotain. Samaa näyttää. Ei mitään. Ruokaa löytyy. Yeah, no room for that. Tää vittu. Muutama standard boltti. Jos teitä kiinnosta. Joo. I can't carry anymore. Jotain. Tuossa vois tuossa vieressä outpostissa käydä. Mä voisin käydä tiputtamassa tavaraa.
Kyytiä vailla. Ootko jo kyytiä vailla? Joo. Mä täällä vaan teen niitä challengeja. Joo, mä palaan tolle autolle, niin. Mikäs on seuraava lato, mikä ryöstetään? Kuuluis ainakin tota taloja. Joo. Ja haluut sä näkyä sun kanssa sama? Joo, mä aita crouch-tappoja teen. Joo. Molemmat alkaa. Voi sullakin sama. Joo, mulla on se sama, joo. Joo, voi näyttää vähän ehkä hassulta, jos mulla yrittää crouchista tappaa. Eliminoida vastustajia. Tuo horde menee tuolla. Tiellä. Kettleman hat. That won't work. Juu, se just käänty. Morale, cheerful. Struck out. Lisää partseja, niin kuin arvata saattaa. Kelpaa minulle. Niin Henksi oli merkannut ton yhden ladon tuolla. Joo, tai tuolla on taloja. Joo. Mennäänkö sinne seuraavaksi? Mispäin? Vai tuolta? Etelässä, joo. Alright. Joo, nää tulee aika nopeasti nää challenge. Huomaan itse. Näin mä joo. Jospa Feraale ja jalkajousulla tappaa, se ei ihan... Se on vähän mikkelä. Täs niinku... Mennä sillä lailla, et ne ei huomaakaan. Siinähän se on. Vähän laras. I don't see anything useful here. Jaha, täällä on pitää. Isompi löyssi tuossa pihalla. Aika monen niinku... Täällä ei oo mitään. Joo. Ei oo. Tippuu toi. Autoromun takaa kontissa on ehkä jota. Ehkä. Closest we
clear. Oh, oh. Okei, tää oli tyhjä paikka. Aa, eikö siellä ole mullekaan mitään? Tossa on 100 metrin päässä farm storage. Jos on lakere kattomus, ne on yllättävän hyviä ollu. Hei Nikola, arvaa mitä? No. Toi mun bounty täyttyy samalla kun säkin teet tuota crouch. Oi. Onko? Joo. Mä saan niitä samalla aikaa. Oi. Tapoppa joku, mä haluun nähdä täällä yhtään mitä. Minä tää on niinku, tää on se hei. Mietin nyt, jos me kaikki kolmella saadaan niinku linkitettynä, niin... Niin. Joo, mehän voidaan tehdä 3-1 challenge niinku ihan helvetin nopeasti. Siis täällä on. Niinpä. Tähän mullistaa tämän pelin ihan täysin. On ja siis on tässä joku syy, minkä tekee, että tämä on tosi suosittu monin peli. Niin. Vaikka sillä lailla niin arvostelut ei ollut mikään hyvät, niin... On tällä romitettu. Niin tää on huomaa nyt, kun tätä ympäristöä erilaisia laatuja on tähän samoja rakennuksia. No se on aina kaikki. Se on aina. Joo, täällä on vain yksi boksi. Jopas. Nyt hei, siitä. Okei, nyt mä sniikkaan. Nyt mä sniikkaan, niin kato. Katsotaanpas. Yes. That's it for this place. Joo. Oi. Tääkin on ihan tyhjä. Tää on nopeesti tehty tää challenge. Mutta puuttuu enää 15. Mulla puuttuu... 13. Eiku. Eihän ku 18. Meni lataus. Jaa, mulla meni vaan loading screenin tykkiä. Okei. Okay. Sä olet tuossa penkillä mun vieressä. Joo, se palasi nyt. Se oli äsken. Joo. Mä en pysty hyppään tän yli. Mä en pysty hyppään tän aidan yli. Miten voi olla mahdollista? Mitä ihmettä? Mitä? Joo! Mitä tää on? Joo. No miten mä... Tuolta kuitenkin täältä puolelta mä menin sitten. Ei tästä pääse. No nyt mä pääsen. Se on joku ton semmosia, että niiden yli ei pääse. Mulla on vielä inventaarisotteja muuten kyllä, että... Joo. Mä voin... Ideoita mihin kyllä. Seuraavaksi mennään. Tuossa Bounty Brokerin vieressä on pari. Siinä on screamerikin edessä. Joo. Onks tossa hei, jotain? Tuolla olis ainakin claimed by Blackway Hearts. Missä? Mä laitoin tuolla vähän kauempana. Niin tuon, niin on menee tähän kauemmas. Se on vähän kauempana. Siinä on varmaan Blackway Hearts. Ai sulla näkyy siinä Blackway Hearts, mulla ei näy. Joo, mulla on. Ei kun niin on, niin on punaisia jo. Siinä on tämmönen toinen kylä. Niin jos kattoo nää pienemmät paikat ensiksi tästä. Ettei vastaa. Onkohan tossa jotain? Tällainen iso rakennus näyttää olevan teillä. Paljon muuten mahdollista näitä. Joo, tässä on siellä lähellä. Juggernautti. Ei ku bloateri. Mitä tuolla on? Eiku onks se vaan tämmönen maatilkkuva? Ei kun mä en tiedä.
Koettelen ehkä jotain sitten jo. Pihalla juoksentelee zombeja. Kaksi puuta täällä. Nyt tulee varmaan zombia perheeseen. Ja näin ei kuulkoon hyvin. First aid kitti, täällä oli kaksi boksia. Täällä on yksi isompi talo täällä. Pari sadan metrin päässä. Joo. Joo, tossa. Täällä on pari punaista boksia. Missä mä oon? Okei, kolme punaista boksia tossa. Joo, mä oon täällä itse asiassa toisella talolla, niin mä tuon sen kautta. On täällä itse keltaisia boksejakin pari. Poro entis, tulee sivusta. I guess it's kinda useful. Mikä toi sun, mikä ihme cleaveri sulla on kädessä? Tää on tota... Sawblade Sword. Oi, oi, oi. Melko nää. On aika nätin näköinen. Jep. Se on tyhjä. Se ei niinku mitään. Jep. Down to my last one. Yeah. No, täältä pihalta saa bensaa. Bensaa tota hostille. Yks tota bensakanisteri. No niin. Eli etupuolelle ja missä sitä bensaa? Se oli siellä tossa tota, tuolla takana tuolla. Mä tuo valkoisen tota. Mä en vaan löytänyt. Aa. Tossa on melkoinen lauma rinteessä. Joo, en kyllä löydä. I need a break. Joo, tossa, tässä on ympärillä näitä punaisia bukseja. Voin spesialisoida kardion. Tässä on yksi. Tässä on itse asiassa yksi keltainenkin. Katos. Tuosta ladossa oli pari kanssa. Joo, mä oon. That is damn heavy!
New place to put it. Tässä on pari tota tällaista. Mitä tarvii? No siis energiajuoma olisi ja box of seedsia. Energiajuoma ja ase weapon remainsia, jos kiinnostaa. Mä voin ton... No, mulla on gas. Mulla on, ei kuitenkin, mulla on mahtuu toi. Joo, mulla mahtuu. Heisti. Jees. Me voidaan tyhjentää tuossa vieressä. Ainoastaan, että mulla on nyt tarvikkeita auton takakontti täynnä siis. Resursseja. Ne täytyy tiputtaa tuo tukikohtaan. Joo. Muuten voi ajatella kostiin viereen. Miten tää auto saapuu? Niinpä. Miks mä hyppään liian aikaisin? Mä en tiedä. Ei välttämättä mitenkään hellä varoin niin kun ajeta. On kyllä hyvä määrä nyt resursseja tuon auton peräkontissa, ne vaan täytyy tukikohtaa vielä. Niin ja. Muutenkin vois ruveta lopettelemaan, tässä on kuitenkin vielä arkipäiviä jäljellä. Paitsi että oliko tuossa pohjoisessa vai tultiinko me tuolta, vaan meni ilmansuunnat sekaisin. Oliko se tuossa pohjoisessa, missä oli se farmhouse? Tuossa on pari tämmöstä pientä ainakin tuossa brokerin vieressä. Joo. Rusty Old Farm Shed ja tota kysymysmerkki. Niin, jos käydään niissä, niin... Joo. Eikö se olisi sitten siinä aika hyvin? Jees, sanokaa vaan, että mihin ajetaan. Mennään vaikka tuohon ensimmäiseen. Horde. Eiku, vai oliko tää mikä käytiin? Ei tunnista. Mihin sä oot menossa? Tähän näin. Eiks tää lootattu? Niin, siis sitä mä just kysyin äsken. Nää vissiin joo. Joo, en mä puhu nyt tästä ollenkaan. Mä tulen toisella puolella. Tossa on toi. Ei vittu. Eli mihin suuntaan? Eli tästä katsottuna vasemmalle 200 metriä. Eli... No meidän sininen ja oranssi markkeri on ainakin. Okei, sininen vai oranssi? Oranssi. Molemmat on niitä semmosia pieniä. Ne on no, ainoa tässä lähimaastossa, mitä on näkyy jossa kohdassa. Sitten seuraava alue on sitten varmaan Lakehartia. Kerali. Mä haluan tappaa sen. Kiitos.
tässä on mitään. Sininen boksi, kaksi keltaista. En saa. Kohta on täynnä tuo. Oletko Slenderia pelannut? En oo koskaan. Joo, kyllä nähnyt gameplay. Joo, mä uskon kyllä Henristä, että ei oo pelannut. Joo, ei pysty. Mun bounty on nyt kun. Ai että. Mä oon kyllä kattonut sen videon, missä sä, Rami, pelaat sitä joskus kauan aikaa sitten. Jaa, niin joo, mä koittaisin tästä. Okei, palataanko tukikohtaan? Joo. Otetaanko Flippininkin mukaan? Tuo on muuten Plug Wedge-antaja hirveästi tuolla autosta vasemmalla. Joo. Ihan tommonen vanderi. Täytyy kivasti tommonen niinku punaiset silmät vaan näkyy. Joo. I'm exhausted. Ja mä tarvii yhden zombin crowd skillata, niin sitten mä oon niin kanssa. Tuossa olisi niitä useampia. Mulla on menossa. Tästä oikealle. Joo. Mennään playcardin sinne. I wonder if there are long-term biological effects from exploring plague territory. Onko? Ei oo sitten. Tässä ei ilmeisesti niitä on. Lähistöllä. Seuraavasta oikealle. Joo. Stop. Pitää tuota. Yes, hyvä. Sitten vaan suoraan. Screameri muuten tiellä oikealla. That shut you the fuck up. Siitä vasemmalla. Juggernautti. Pitäisikö me ottaa sitten jossain vaiheessa, että Juggernautti sää bountia sitten? Joo. Ihan selkeä se. No niin, tästä voi suoraan muuten laittaa. Joo. Tästä trankista. Joo, mä pistän. Katso vaan. Niin ne varmasti menee tänne. Hi everybody. Paitsi ei pysty näitä resursseja, vaan ne pitäytyy yksi kerrallaan viedä tuonne varastoon. Hi there. Ei, nekin pystyy. Ei se antanut mulle mahdollisuutta. That's a lot of racket. Mä en pysty pitää pistää mitään nyt. Miksi? Hetkinen. Eikö siellä ole mitään, niin kuin, mitä voi transferita teissä? Ei. Okei, niin sit tää auto just paikallaan. Still at it, huh? Ei kun siis... Niin kato... Man, I'm out of gas. Mäpä testaan nyt. Gotta be quieter. Se on paikallaan kyllä. I've been asked to congratulate our recruiters on the big push to locate more electrical engineers.
Sanoiko nyt mitään? No nyt se depositaa. Yes. Kai se oli vaan sillä niinku, se ei vaan ollut paikallaan yeah. jostain syystä. Pikselin vinossa. Toi varmaan toi pääkontti jotenkin. Joo. Se on niin iso auto, niin... Jep. Nyt alkaa olla sillä ihan... Okei, okay, klassikaa K47 saa Bounty Brokerilta. Mä saan sen Free Police Sniper Rifle. Poliis. Kaasuryhmän sniper. Niinpä tietysti. Tuo Bounty Brokeri on vähän kauempana. Mut ehkä mun varmaan kannattais melkein toi... Meneekö noi Bountyt poiskin, jos lopettaa peli? Ei. Okei. Okay. Seuraavalla kerralla AK-47. Okei, loppuun tulee. Kai ihan se kulmaa löytyy zombi jostain. Olisiko täällä jossain zombi? Joku niitä haluaa tähän lähtyä, niin ei näy ketään. Tää on just tätä näin. No voi nyt. On se nyt vaikeeta. Ne on kai kaikki ammuttu. Siis mitä? Nyt löyt. Rakensin lisää sänkyä. Materials depleted. Yes, no niin, se on tehty. Bounty complete. Nice. Tos olis... On... Tai kerro vaan. Nyt on sniperit mulle ja Henrylle sitten. I'm good, but I ain't that good. Jep. Voidaan ottaa semmonen... Rami joutuu yksin meneen sinne lähitaisteluun ja sitten me vaan sniputetaan kahdesta suunnasta. Ei ole yhtään hyvä idea. Täytyy hajottaa jotain kyllä rakennusmateriaaliksi. Materiaalit on nollassa. Pystyköhän jotain tavaroita muuttamaan materiaaleiksi? Jaa. Oh, hi there. Ei oo jotain... No ei oo kauppia. Siis rakennustarvikkeita myyviä. That's not gonna happen.
Ah, tosta saa kaikki efektit, mitä bonukset, mitä sulla, mitä on kaikista hahmoista tullut ja päivityksistä. No, painaa B:n build-menuun. Siinä on vasemmalla effects, active effects 20. Saa tietää nää. Meillä on vieläkin käsi täällä workshopissa. Mikä? Käsi on tässä workshopissa. Käsi? Jep, tossa on näkyy käsi. No, jos se on... Käsi. No, se on se helping hand. Se on se helping hand. Ihan selkeesti. Oho, nyt alkaa partseja olla aika vähän. No niin. Huomasin justiinsa. No, kyllä ne kuluu aika. Kyllähän täytyy olla siis helping hand aina. Hmm. Joo, nyt täytyy ruveta kyllä partseja ja sitten ottaa messiin. Prepare for it. Aha. Ja täällä on zombia tulossa nytten. No, mä otan taas nyt sen, koitan sitä haulikkoa. Haulikko heepoa. Joo. Mulla on zombilta jalan irti ja käden irti haulikko. Nice. Tänne ei! Noin. Fuck. Viimeinen juoksusta. Vielä on lisää. Sisällä on yksi. Haluatko sä hoitella se? Takana. Se ei ollut minä vaan se oli zombi. And we're still here. Cheers to us. Kaksi zombia, niin mä saan ton... Vittu, mä menen tekee sen loppuun. Saman tien. Joo, kyllä. Missä? Nyt ne on taas loppunut ne, et joo. Niin, löydetään ollenkaan kun ne. Joo, joo. Heti löytyi horde. Kaikki tulee tässä. No, sä tarvitsit niitä zombeja, nyt sulla on zombeja siinä. Voi vittu. Ei vittu. Okei, okay, no selvä, mä tuun sitten aika rynnykönä takas. Nyt vittu tänne. Tänne nyt. Wonderful. Katsotaan ruokaa, tulkaa syömään. Fuck. Noni. Kiinnostukaa nyt. Ui vittu! Juu! Jes, yks. Staying safe out there? Toinen. Jes, mä sain se. Nyt mä tuun takas. Ei vittu.
Oli vähän kuumat paikat. Joo, oli pikkasen joo. Tu nauraa joo. Törkeä. Mites noi emotet toimii? Teest. Hey, dipshit! You're just gonna stay. Hey, check that out. Soup's on, fuckface! Soup's on, fuckface! Hey, asshole! Eat me! Right on! Son of a boss. Thanks, buddy. Hey, vittu. Yep. No. Soup's on. Why not? What the hell? Hey, asshole! Pupa. Yo, dead guys! Why not? Jos on muuten, jos on jotain challengea tehdä, niin tossa on... Siinä on Horde ulkopuolella, joo. Onko yhtään feraalia? Ei oo. Ei kaplaa kuin zombeekaan. Mä voisin mennä kyllä vähän hakkaamaan niitä. Tämä on hyvin... Hyvin tota noin niinku mielenkiintoista. Katsottavaa. Tässä me näemme Xbox-pelaajan toiminnassa. Huomatkaa. Sen ohjaaja antaa ylivertaisen kontrollin taistelussa zombeja vastaan. Joo. Omat tuli ja apui. Arms dismembered. Käsi pois. Farewell to arms. Toinen käsi pois. Okei, influenceja tulee näitä tuhoamalla. Jos oli horde, niin joo. Kyllä. All right. Olisiko se siinä? Semmosta. Joo. Oli hauska. Että se on sit siinä. oli hauska. Mielenkiintoiset. Mä tykkään tästä pelistä kyllä. Joo. Mutta jos tätä kiinnostaa tällä viikolla, niin mä oon kyllä aina tähän peliin valmista. Joo.